on, että kevään ylioppilaat on vihdoin saatu tietoon. Yleäksaamu nyt lukee jokaisen tänään valmistuneen ylioppilaan nimen tai varmistuneen. Ja A-kirjaimesta ilmeisesti lähdetään liikenteeseen. A-kirjaimesta lähdetään liikenteeseen. No ei välttämättä, koska näitä valmistuneita on kuitenkin useampia, mutta tämä pitkäaikainen toiveeni on jossain vaiheessa suorassa lähetyksessä lukea joka ikisen valmistuneen ylioppilaan nimi. Ja koska tietysti tasapuolisia halutaan olla, niin ammattikouluista valmistuneet täytyisi samassa syssyssä lukea, mutta ehkä tämä nyt on sitten sellainen tulevaisuuden haave, joka ei välttämättä koskaan edes toteutu. Mutta tähän pyrimme vielä jonakin vuonna ja pidetään oikein tämmöinen lukumaratoni. Sinä voit lukea ylioppilaita, minä näitä ammattiin valmistuvia ja ehkä myös vierailevia lukijoita voidaan pyytää mukaan. Niin, tämä on sellainen urakka, jota ei välttämättä yksin itselleen haluaisi missään nimessä ottaa. Mietipä vaikka kuin Erkki Toivonen. Pärssinen, Vilhelm. Aivan loistava. Erkki Toivonen lukemassa. Koska jos Erkki Toivonen lukee mitä vaan, niin se kuulostaa hyvältä. Kyllä. Toinen on Jukka Pakkanen. Mutta jos ylioppilasjuhliin olet menossa tai valmistujaisjuhliin, niin jo tässä vaiheessa Ilta-Sanomat listaa vähän lahjoja. Ja tässä listataan nyt ensin ylioppilaille. Ja täällä on profiloitu erilaisille opiskelijoille lahjoja. Ja ensimmäinen kategoria opiskelijoissa on Mikko ja Maisa maailman parantaja. No niin. Eli filosofiasta ja uskontotieteestä tai psykologiasta kiinnostunut ihminen ja muut aineet olivat pelkkää kapitalistista hapatusta. Jos tällainen ihminen on kyseessä, niin kummi lapsen voi lahjoittaa plan.fi-osoitteen kautta. No niin, siinä ensimmäinen vinkki. Ensimmäinen vinkki. Ja toinen on Timo ja Taina taiteilija. Hauskat nimet keksitty. No. Eli jos kiinnostaa kuvaamataito ja muut, niin tulevalla kirjailijalla voi lahjoittaa mahdollisuuden julkaista kirjan. Pöytälaatikon runot voi painattaa koreisiin kansiin www.bod.fi. Ja Heikki ja Helena Hikipinko, eli kunnon hikarit. No? Täällä on tämmönen kirja kuin Tietoa kaikki tietävälle. Nuorelle, joka luulee tietämänsä jo kaiken. Se olisi tosi hauska. Ja sitten Urho ja Ulla urheilija. Jos liikunta on ainut kymppi, niin askelmittari tai sykemittari on kova sana. Ja vielä viimeisenä, Ben ja Bettina bilettäjä. No niin. Eli bilettäjällä olet lahjaa ostamassa, eli koulu ei häntä kiinnostanut, niin pano päiväkirja tai doku päiväkirja. No missä on Keijo Gootti? Hän on varmaan yhdistetty kaikkiin muihin. Mutta jos vielä Ben ja Bettina bilettäjälle voi ostaa tämmösen kortsurasian, joka on vesitiivis. Tässä on oivat vinkit. Kyllä. Jos et tiedä, niin nämä. Mielestäni paras lahja on kuitenkin raha. Niin, tai itse tehty. Niin, tai itse tehty lahja. No niin, minä olen tässä tämmöisen kondomirasian. Pappa puusta teki. Olepa hyvä.